Hello ja hyvää huomenta. Tänään on torstai ja mulla on nyt vapaa päivä tänään. Mä oon jo syönyt aamupalan ja nyt mä rupean tekemään tässä kotitreeniä. Mä oon nyt viime aikoina tehnyt aika paljon kotitreenejä, koska mä pääsen oikeastaan salille vaan silloin, kun meillä on yhtä aikaa vapaata Juhon kanssa. Koska meidän sali on silleen, että sinne pääsee niinku kätevimmin vaan autolla ja nyt Juho on autolla tietysti töissä. Niin mä en sinne pääse, koska sinne kulkee julkisetkin aika huonosti. Meillä olisi kyllä siis tossa ihan meidän kodin lähellä myös yksi kuntosali, mutta mä en ole vielä saanut vaan aikaiseksi vaihdettua sinne, joten tehdään nyt tänään kotitreeni vielä. Siis mä lakkasin eilen illalla kynnet ja vitsi mua ärsyttää, kun tohon tuli tommonen pieni jälki. Siis mä en pysty olla kynsilakoilla, jos ne on mennyt vähänkään huonoksi. Mun on pakko heti korjata tai sit ottaa ne kokonaan pois. Tuon nyt voi vielä korjata kuitenkin, mutta tosi ärsyttävää. Mun tapa tehdä kotitreeniä on katsoa samalla telkkaria. Ja mulla pyörii varmaan miljoonatta kertaa täykkärit täällä, koska no, se on vaan yksi parhaista sarjoista. Siis mun lempihetki meikkaamisessa on suihkuttaa tätä Mario Badescun tämmöstä suihketta kasvoihin ennen kuin mä laitan mitään mun kulmakarvoihin tai ripsiin. Tää antaa siis niin kivan hehkun meikille ja se jotenkin niinku sulattaa tän meikin kaiken silleen yhteen. Ja nyt ois meikki valmis. Mä tosiaan näen mun kaveria Iidaa tänään. Mä en vielä siis tiedä, että mitä me ollaan tekemässä. Mutta mä ehdotin, että mentäis keskustaan tekee jotain kivaa, mutta mä en tiedä, Iida on vielä töissä, niin se ei ole vielä vastannut mulle, mutta katsotaan. Tuolla on ainakin ihan supernätti sää tänään kerrankin, paistaa aurinko, kun viime päivinä on ollut hirveä sade ja synkkä syksysää, mutta nyt jotenkin musta tuntuu, että mä oon taas herännyt ihan henkiin, kun paistaa aurinko ulkona. Sainkin itse asiassa nyt just vastauksen, eli mennään keskustaan tekemään jotain, ehkä kahville jonnekin kivaan paikkaan. Sitten lemppari juttu, eli hajuvettä. Mun ihan lemppari tällä hetkellä on tää Byredon Bal d'Afrique, miten se nyt sanotaankaan. Mä olin haaveillut tästä hajuvedestä tosi kauan, ja nyt mä sain tän itse asiassa Juhalta aikaisena synttärilahjana, kun mulla on reilu viikon päästä synttärit. Tää tuoksuu ihan superhyvältä. Lounas on nyt valmis. Mä syön tollaista fetapiirakkaa, mitä mä tein yksi päivä. Se on ihan sairaan hyvää. Ja sit siinä kaverina vähän vihanneksia. Ja sit juon samalla matchaa. Siis tää fetapiirakka on vaan niin hyvää. Siis mä en kestä. Tää on ihan sairaan hyvää. Kello on nyt jotain 8 ja olen täällä kotona. Ihan olla kotona. Käytiin Iidan kanssa tosiaan Ekbergillä kahvilla ja sit pyörittiin vähän kaupoilla. Ja pettyin, koska siis mä otin korvapuustin. Ja siis mä tykkään korvapuusteista sikana. Mut se oli ihan kuivaa, niin ei ollut yhtään hyvä. Tuli paha mieli. Ihanaa, nyt on aika ottaa meikit pois. Voisin tehdä jopa kasvonaamion tai tollasen sheet maskin kohta myös. Ja mä yritin vähän katsella itselleni jotain
semmoista syystakkia tuolla keskustassa, mutta ei me nyt käyty kuin ihan vaan muutamassa liikkeessä ja ei nyt oikein löytynyt ihan sellaista. Mä jotenkin hirveästi inspiroidun, varsinkin niinku Helsingissä, ihmisistä just kaduilla, niin just silleen saa inspiraatio vaikka asuihin ja tyyliin ja tällaiseen. Niin mä tykkään katsella. Kuulosti nyt jotenkin oudolta, mutta musta on kiva katsella niinku ihmisten tyylejä ja vaatteita. Tänäänkin mä näin just niin paljon kaikkia ihmisiä, joilla oli ihan sikakivoja syystakkeja ja semmosia trenssitakkeja ja mulla tuli semmonen, että vitsi mä haluan itekin jonkun ihanan syystäkin. Sitten pitää tehdä vielä eväät töihin. Ihan että Juho oli tehnyt täällä ruoan ja imuroinut, niin ei tarvinnut mun niitä asioita tehdä. Siinä on nyt huomisen eväät valmiina. Jaa, jotain on syöty. Söin äsken sellaista date bar, eli semmoista taatelijuttua, taateliherkkua, mitä tein eilen. Mulla on vähän jotenkin väsynyt fiilis. Tänään ei ole ehkä ollut semmonen niinku kaikista paras energia. Välillä on näitä tämmösiäkin päiviä. En tiedä, ei oikeastaan mitään syytä, sille on vaan ollut jotenkin semmonen fiilis. Ja väsynyt fiilis. Ja söin tossa just iltapalaa ja nyt olin täällä tapani mukaan sohvalla katsomassa telkkaria. Siis mulla iski oikeesti joku ihan järkyttävä väsymys. Tiukolla on joku iltariehuminen täällä meneillään. Hyvältä jollain jo virtaa. Mutta mä lopetan tämän videon nyt tähän. Mä yritän tästä mennä nyt nukkumaan. Kello on jo 11. Ja kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit. Moikka!